sitä ollaan menossa taas riippumatta leirille. Tänään on lauantai-ilta ja kello on siinä 20:29 tässä illalla. Ja ajattelin mennä taas sinne tuttuun paikkaan, kun on jo pari kertaa käytykin tuossa riippumattoilemassa. Niin samaan paikkaan pistämään taas riippumattoleirin pystyyn ja olla siellä tämän seuraavan yön. Ihan hyvältä näyttää tämä aivan pilvetön taivas, että varmaan ihan hyvä yö tulee olemaan siellä riippumatossa nukkua. Nyt en ole taas vähän aikaan käynyt, mutta nyt otin kaikki varusteet taas mukaan, tuommoiset sääskiverkot ja muut, että kyllä siellä pitäisi. Aamuksi lupasi semmoista 10-12 astetta lämmintä, että kyllä sillä lämpötilalla pitäisi riippumatossa kilti tarjota, kun kuitenkin makuupussi on 3 vuoden ajan ja sitten on vielä se riippumaton alle tuleva peite mukana. Taas on viritelty tää riippumatto tänne metsään ja hiukan tässä nyt vielä on sen verran lämmintä, ettei tarvita ihan kaikkea laittaa kiinni heti, mutta aurinko tossa rupeaa laskemaan ja ollaan tosiaankin tässä vanhassa paikassa nää samat puut, missä ennenkin on käyty, niin kokeillaan taas. Ja pistin hiukan eri tavalla, viritin ton tarpin nyt tohon, että laitoin tolleen niinku diagonaali asentoon sen ja aika korkeallekin jätin noin liepeet. Tää on aika valosa nyt tää riippumaton, tää näkee tänne pihallekin ja muuta aika helposti tästä. On aika korkealla toi. Tietysti jos sieltä rupeaa tuulemaan kovasti, niin se sitten tietysti vaikeuttaa. Hyttysiä ei kauheasti ole, eikä kärpäsiäkään enää tälleen elokuun puolivälissä. Joo, otin taskulampukin mukaan ja yöllä kumminkin tulee aika pimeä tässä. Näin se rupeaa jo 11 jälkeen tuossa olemaan ihan pimeä ja kestää sitten kuitenkin aamu 5, että siinä on 6 tuntia. Jos tässä nyt jotakin tarvii toimia, niin on sitten joku valonlähdekin olemassa, millä nähdään täällä. Mutta tässä kumminkin nyt ajetaan sitten seuraava yö vieteltä. Kyllä tänne jostain joku kärpänenkin osas, vaikka mulla on tää hyttysverkkokin tässä ympärillä. Täytyykin ehkä sulkea toi luukku tosta noin, että ei ne pääse tänne ainakaan niin helposti. Hyvää yötä ja huomenna aamulla kuullaan sitten uusia tunnelmia, miten tämä yö on mennyt. Näin, kello on siinä 6:30. Mä tässä just nousin oikeastaan ylös. Tää katosviritys oli nyt tällainen sitten. Oli tälleen vähän liian kapealla puut ehkä tähän katokseen nähden. Elikkä joutui hiukan kiertämään noita liepeitä tonne puun ympäri jo. Sitten täällä on tämä mun makuupussi ja riippumatto viritys. Ja tästä tuntuu tulevan semmonen juttu, että tästä niinku jalka ei tarvitse pysyä täällä. Tätä täytyisi jotenkin saada tänne kiinni näihin reunoihin tää. Että menee niin kapeaksi täältä, niin sit jalka yleensä luiskahtaa tänne niinku ulkopuolelle. Ja se vähän painaa sitten taas toi riippumaton reuna jalkaa sitten. Siinä on vähän kehittelyn varaa vielä. Sitä pitää testailla ja kokeilla. Mut tämmöisellä systeemillä tää on nyt ollut. Ja pitäis kans kehitellä, että miten noi saisi pysymään paikallaan tuolla ylänarussa. Noi. Kaikki, että se toimis ok. Mutta siinä on vielä kehittelyn paikkaa sitten, miten sen saa toimimaan. Lähdetään nyt purkamaan tätä ja katsotaan taas seuraavalla kertaa, miten se sitten toimii. Näin olemme purkaneet tämän telttari taikka riippumattoleirimme tästä pois ja ollaan valmiita lähtemään kohti kotia. Että
tämmönen leiri oli tällä kertaa kyseessä ja tota, ihan tämmöistä hauskaa hommaahan tää on. Joku semmonen 8-9 tuntia tuli tossa nyt nukuttua sitten matossa ja riippumatolla ja sen jälkeen sitten onkin hyvä aika purkaa tavarat ja lähteä tästä taas kulkemaan kohti kotia. Hyvä päivä näyttää tuleva, varmaan aika lämmin. On oikein semmonen lämmin haju jo tälleen heti aamusta, vaikka lämmintä ei kuitenkaan ole niin kauheasti. Mutta tota, ei mitään. Tästä näin kohti uusia reissuja. Hyvää alkavaa syksyä.